Jakso 4. Kohtalon aseet. Manala. Kai! Sensei! Tulimiekka oli täällä ja ystävämme, mutta aistin menetyksen. Myöhästyimme. Elementaaliaseet ovat lähteneet ja päätyneet Manalaan. Loppu lähestyy. Kiva. Minne kuolevainen ei pääse? Me ei ehkä päästäkään. Mutta tää pääsee. Isä kertoi meille lohikäärmeistä ja miten ne kuuluu molempiin maailmoihin ja kulkee niiden välillä. Oot sä hullu? Kun se tajus, että me suojellaan tulimiekkaa, siitä tuli aika pehmo. Lopeta! Hän ei pysty puhumaan, mutta kysyy, pidätkö sinisestä. Se on mun lempiväri. Voi veljet. Nia, Nää on hyvästit, eiks niin? Tuu elossa takas, Jouko. En halua hoitaa kauppaa yksin. mä lupaan, etten viivy pitkään. Mä poltan kynttilää ikkunalla, kunnes palaat. Menkää te vaan. Me kaikki ei mahuta ton selkään. Totta, Cole. Mutta mä tiedän ratkaisun. Varo, hitaammin. Wow! Ihan mahtavaa! Niin, varsin hauskaa. No miten lohikäärmeet pääsee Manalaan? Kohta se taitaa selvitä! Loppuks se? Tuskin, kunpa nää tietäis mitä ne tekee. Ne kiihdyttää, varokaa! Maata! Me tehtiin se! Sensei on tuolla. Ne odottaa meitä. Seis nyt! Kukaan ei pääse sisään tutkimatta. Etsitään! Selvä, mene vaan. Pakko muuten sanoa, että on ollut ihanaa, kun Jailta meni ääni. Jos on enemmän kuin yksi ninja, niin huudaks mä ninjoja vai vaan ninja? Varmaan vaan ninja. Selvä. No, Ilja! 10 luupäätä yhtä vastaan. Tasaväkistä. Oi, oisko kellään ideoita? Veli. Veli. Ottakaa miekka. Ninja go!
Ideoita odotan yhä! Ai huomisen olento? Ai luovit sen onkalon? Mä keksin! Tuomitsen Jorpakon. No? Luomisen tornado! Joo! Mutta sillä voisi olla hirveät seuraukset. Hirveät seuraukset tulee muutenkin. Tehdään se. Maa! Tuli! Ja! Salama! Ninjago! Tulkaa, ei tuhlata aikaa. Ei, tää on sensei-taistelu. Tuo aseet minulle. Sä tottelet nyt mua! Kukaan ei kestä niiden kaikkien voimaa. Itsekäs hölmö. Luulitko, etten odottaisi petostasi? Mitä mulle tapahtuu? Suunnitelmani toteutui täysin. Minäkään en kestäisi niiden voimaa. Mutta kun ne yhdistyvät, aikaan ja avaruuteen syntyy pyörre, jonka avulla jätän tämän kurjan loukon. Oi ei. Isä ei haluaisi, että teet näin, veli. Isä ei olekaan täällä. Hyvä ja paha. Aina on ollut tasapaino. Mutta minä voin tuhota tasapainon pian. Olen niin vahva, että voin hallita 4 asetta ja sitten teen maailman sellaiseksi kuin tahdon. Sinä olit hänen suosikkinsa. Hän lähti, mutta palaa vielä. Me ollaan valmiina. Ja pilataan sen uudet ilkeät juonet. Sitten työni on tehty. Tasapaino on palautettu. Toistaiseksi. Nyt mä! Onneksi tulit kotiin. No joo, toistaiseksi. Lordi Garmadon palaa. Ja me ollaan valmiina. No niin, muistetaan, että noin ei enää tehdä. Hyvä ajatus.
Joo. Heitetään vaan ylävitosiin. Sopii. Oliko se vitsi?